3 liigaottelua takana. Kuinka kausi on lähtenyt osaltasi käyntiin? No ihan mukavasti, että on saanut itse kesän reenata terveenä ja sitä kautta on ollut vähän helpompi lähteä noihin peleihin, ettei ei ole semmoista takamatkaa annettu jätkille. Että kaikki on uuden opettelemista taas ja eteenpäin on menty koko ajan pelissä ja eteenpäin pyritään menemään. Viime kaudella kärsit ikävästä loukkaantumisesta. Niin kuin sanoit, niin kesän sait harjoitella terveenä. Onko loukkaantumisen myötä joutunut jollain lailla muuttamaan jotain harjoittelussa? No ei oikeastaan. Nyt on saatu olkapää siihen kuntoon, että pystyy ihan täysillä vetää kaikki reenit, mitä ennen loukkaantumista. Että sinänsä hyvä tilanne ja sinänsä onni onnettomuudessa justi, että sai sen kesän reenata sitten kunnolla, että sai sen pohjan kuntoon ennen kauden alkuun. Tiistaina on edessä mielenkiintoinen CHL-kamppailu kotona HV71 vastaan. Jos mieli jatkoon, niin on niin sanotusti pakkovoiton paikka. Minkälaisilla fiiliksillä lähdet siihen peliin? No ei, ihan tosi mielenkiintoinen matsi, niin kuin sanoit tulossa. Että hyvällä mielellä tietysti lähdetään voittamaan, lähdetään laittaa kaikki peliin ja katsotaan mihin se riittää. Että on tosi mielenkiintoisia pelejä muutenkin ollut nämä CHL-pelit, että näkee vähän muita sarjoja, muiden sarjojen joukkueita ja muiden sarjojen pelityyliä ja katsojia sun muuta, niin ei mitään, on ihan virkistävä lisä. Ennen tiistaita on vielä peli Saipaa vastaan. Millä lailla tämä kahden eri sarjan pelaaminen vaikuttaa pelaajien valmistautumiseen? No en mä usko, että se mitenkään hirveän erilaista se valmistautuminen on, varsinkin kun on nyt kotipeli HV:ta vastaan, ettei tarvitse matkustaa mihinkään pitkälle, niin aika samalla valmistautumisella mennään kumpaakin peliin. Minkälaiset tavoitteet sä oot asettanut itsellesi tätä kautta ajatellen? No pisteennätys tietysti. Ei. No, yritetään pysyä taas terveenä, että se olisi se ykköspaikka, että huoletaan paikat kuntoon ja että pystyttäisiin pelaamaan ehjäkausi. Ei muuta kuin tsemppiä kauteen ja onnea peleihin. Kiitos paljon.